Oletko koskaan miettinyt, että Suomen isoa tulevaisuutta koskevat päätökset tehdään ilman, että sinä pääset oikeasti vaikuttamaan? Et ole yksin. Perustuslakimme ensimmäinen ja tärkein lupaus on, että kansa käyttää ylintä valtaa tässä maassa. Mutta liian pitkään tämä lupaus on jätetty sivuun. Nyt on aika korjata asia. Sveitsin maailmankuulun suoran demokratian innoittamana uusi kansalaisaloite vaatii oikeaa veto-oikeutta niin, että jokainen iso laki tai sopimus tarvitsee sinun hyväksyntäsi ennen kuin se tulee voimaan. Kuvittele, eduskunta, hallitus, jopa presidentti, kukaan heistä ei voi viedä läpi isoja päätöksiä ilman, että he ensin kysyvät meiltä kansalta. Miksi tämä on tärkeää? Ajattele euroalueen tai Naton päätöksiä, valtavia valintoja, jotka tehtiin, vaikka ihmiset vastustivat. Tämä aloite takaisi, ettei mitään sellaista tapahdu enää. Kyse on taloutemme, turvallisuutemme ja tulevaisuutemme suojelemisesta, yhdessä. Se on näin yksinkertaista. Jos tarpeeksi moni meistä tukee tätä, mikä tahansa iso päätös voidaan pysäyttää sitovaa kansanäänestystä varten. Se on oikeaa demokratiaa käytännössä. Kyse ei ole vain politiikasta, kyse on sinun oikeudestasi vaikuttaa siihen, millaisessa maassa sinä, perheesi ja tulevat sukupolvet elävät. Aivan kuten laitat turvavyön autossa tai kypärän pyöräillessä, veto-oikeuden käyttäminen on oman elämäsi ja arvokkuutesi suojelemista. Ja arvaa mitä? Tämä ei ota keneltäkään mitään pois. Se vain antaa sinulle takaisin vallan, joka oli aina tarkoitettu sinulle. Minä olen jo toiminut, nyt on sinun vuorosi. Mene kansalaisaloite.fi-sivustolle, etsi kansalaisveto-aloite ja lisää tukesi. Muutama klikkaus, muutama minuutti ja olet täyttänyt kansalaisvelvollisuutesi, onneksi olkoon. Tehdään Suomen demokratiasta vahvempi, yhdessä.